No, mä oon ollut kyllä erittäin tyytyväinen. Et mä koen, että tämä on sellainen win-win-tilanne, eli tässä kaikki osapuolet hyötyy tästä toiminnasta. No, ensinnäkin niin siis ekologisuus elämäntapana, niin se on mulle semmoinen tavoite, että kaikella tavoin pyrin mahdollisuuksien mukaan ekologiseen elämäntapaan. Ja tämä Fiksu Ruoka yrityksenä tukee sitä erittäin hyvin. Tuotteet saattaa olla sellaisia, jotka lähestyy parasta ennen päivämäärää, tai sitten ne voi olla tehtailta tämmöisiä myymättä jääneitä eriä, tai tuotteita, joissa on pakkaus vaihtunut tai etiketti vaihtunut, ja siitä syystä olisi vaarassa sitten joutua ihan hävikkiin ja hävitettäviksi. Ja tuotteet on kuitenkin kunnoltaan, niin tuotteet on täysin moitteettomia. Hinnat on 10% halvemmat kuin mitä kaupassa vastaava tuote on. Se alennus vaihtelee vähän tuotteen mukaan ja todennäköisesti vähän sitten senkin mukaan, kuinka iso erä sitä on tuolla tavarantoimittajalla. Kaikki tilaukset on toimitettu nopeasti. Eli melkein pääsääntöisesti niin, että mä oon tehnyt tilauksen illalla kotona työpäivän jälkeen ja sitten mä oon saanut jo seuraavana päivänä aamupäivällä viestin, että tilauksesi on lähetetty. Et sitten tietysti postin toimituksesta riippuen, mutta joitakin päiviä on sitten mennyt, että se paketti on noudettavissa noutopisteeltä. Mun mielestä tämä kerta kaikkiaan tämä idea ruokahävikin vähentämisestä tällaisen yrityksen kautta kuin Fiksu Ruoka on äärimmäisen hyvä idea. Ja mä ihan täydestä sydämestäni sitä kyllä kannatan ja kannustan ihmisiä kokeilemaan.